Kertoisitko hieman taustastasi ja työtehtävästä? Joo, mielellään. Olen Lea Soininen ja mun taustoista sen verran, että olen aikoinaan työskennellyt melko pitkään hotelli- ja ravintola-alalla erilaisissa ammatillisissa tehtävissä tarjoilijasta ravintolan johtajaan saakka. Ja tältä pohjalta olen sitten kehittynyt ammatilliseksi opettajaksi ja toiminut noin 6 vuotta ammatillisena opettajana hotelli- ja ravintola-alalla. Ja tämän jälkeen olen siirtynyt opettajan kouluttajaksi Jyväskylän ammatilliseen opettajakorkeakouluun ja olen tehnyt tätä työtä jo noin 25 vuotta. Kokemusta löytyy? Kokemusta löytyy erilaisista tehtävistä ammatillisen opettajan kouluttajan työssä, että olen toiminut opettajan kouluttajana, sitten kouluttajana täydennyskoulutuksessa, viime aikoina melko paljon erilaisissa T- ja K- ja I-hankkeissa ja tietysti sitten vielä henkilökohtainen taustani näyttäytyy joissakin yhteyksissä ammatilliseen maailmaan. Aivan. Kerrot noista hankkeista, niin ainakin Ostu, YVI ja yrittäjyyskasvatuksen ehjäpolku-hanke ovat sellaisia uusimpia, missä olet ollut mukana. Kertoisitko vähän niistäkin? Niin. Ostu-hanke oli Opetushallituksen rahoittama selvityshanke, jossa selvitettiin sitten tuon osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen nykytilaa ja hyviä käytänteitä ammatillisen peruskoulutuksen kentällä. Ja toki siellä sitten hyvin vahvasti näyttäytyi se, että miten tämmöinen työelämän vaativa ammatillinen osaaminen, niin kuin, miten sitä ammatillista osaamista arvostetaan ja otetaan mukaan sitten siihen osaamisen tunnistamiseen ja niin kuin hyväksytään osaamiseksi ylipäätänsä. Eli nimenomaan siinä koulutuksessa hyväksytään? Niin, kun opiskelija aloittaa 3-vuotisen opintoputkensa, niin hyvä käytännehän olisi se, että opiskelijat voisivat niin kuin analysoida sitä omaa osaamistaan ja miettiä, että olisiko heille jo sellaista osaamista, joka voitaisiin tunnistaa ja tunnustaa, jotta he eivät tarvitsisi sitten opiskella samoja asioita uudestaan. Ja useinhan tuo osaaminen on hankittu työelämässä tai sitten joissakin muissa yhteyksissä, esimerkiksi harrastustoiminnassa. Ja silloinhan niin kuin kysymykseen tulee just sitten se, että millä tavalla koulutusmaailma arvostaa muualla hankittua osaamista. Joo. YVI ja ehjäpolku on sitten enemmän yrittäjyyskasvatuksen keskittyvä. Niin, tämä yrittäjyyskasvatuksen ehjäpolkuhankehan on tämmöinen Keski-Suomen maakunnallinen yrittäjyyskasvatuksen kehittämishanke, jossa tarkoituksena on kehittää tätä yrittäjyyskasvatuksen ehjää polkua, jos nyt näin vähän leikkisesti sanoo, kehdosta hautaan, eli ihan sieltä varhaiskasvatuksesta, esiopetuksesta, opettajan koulutukseen. Ja tässä hankkeessa niin me perehdyimme näihin eri toimijoihin, pyrittiin verkostoitumaan erilaisten toimijoiden, muun muassa työelämän ja yritysmaailman edustajien kanssa, mutta tietysti sitten omalta osaltaan piti kehittää sitä oman koulutusjärjestelmän osansa, yrittäjyyskasvatusopintoja. Ja meillä ammatillisessa opettajan koulutuksessa meidän täytyy keskittyä nimenomaan yrittäjyyskasvatuksen pedagogisesta näkökulmasta, että mehän emme kouluta varsinaisesti yrittäjiä, vaan pyrimme siihen, että opettajaopiskelijat saavat valmiuksia kehittää sitten yrittäjyyskasvatusta niissä omissa toimintaympäristöissään. Aivan. Miten tämä YVI sitten eroaa ehjästä polkusta? No YVI on sitten oikeastaan aika mielenkiintoinen jatke tämän kaiken päälle, koska YVIssä keskitytään sitten sekä yleissivistävän että ammatillisen opettajan koulutuksen yrittäjyyskasvatuksen kehittämiseen. Eli nyt keskitytään siihen, että opettajaopiskelijat todellakin saisivat sitten
sitten yhä paremmat valmiudet toteuttaa yrittäjyyskasvatusta niissä edellisissä niissä omissa toimintaympäristöissään. Että nyt niin kuin näkökulma on se, että mitä ammatillisessa opettajan koulutuksessa ja yleissivistävässä opettajan koulutuksessa tällä hetkellä tapahtuu ja pyritään oppimaan toisiltamme erilaisia hyviä käytänteitä ja välittämään niitä käytänteitä toisille. Kyllä. No itse opettajan kouluttajana, millä tavoin painottaa omassa opetuksessasi työelämälähtöisyyden merkitystä? No tietysti se riippuu aina niistä tehtävistä, joita itse kunakin vuonna saat toteutettavaksi. Että tietysti jos toimii jonkin opettajan koulutusryhmän vastuukouluttajana, niin siinähän on melkein rajattomat mahdollisuudet sitten työskennellä myös sen opettajan työelämän kanssa, jonka muodostavat tietysti ne oppilaitokset. Mutta tänä päivänä täytyisi myös opettajan kouluttajankin nähdä ne yhteydet sitten siihen ihan oikeaan aitoon työelämään. Mutta jos katsoisin niin kuin siitä näkökulmasta, mitä mä tällä hetkellä teen, niin on tämmöinen mielenkiintoinen opintojakso vedettävänä työelämäyrittäjyys ja osaamisen muutos. Ja siinähän nimenomaan opettajaopiskelijoiden täytyy hahmottaa sitä oman alansa osaamista, jäsentää sitä osaamista ja kuvata myös. Ja tässähän tulee sitten esiin se, että opettajaopiskelijan täytyy nähdä ne viimeiset kehitystrendit siellä työelämässä ja yhteiskunnassa. Ja, onko se niin nimenomaan omassa työssään? Omassa työssään. Eli siinä jos missä, niin tullaan tekemisiin se aidon työelämän kanssa, että mitä osaamista työelämässä tällä hetkellä itse kullakin ammattialalla tarvitaan. Ja täytyy myös niin kuin pystyä perustelemaan, että miksi tätä osaamista tarvitaan. Aivan. No neuvotko opettaja-opiskelijoita käyttämään jotain konkreettisia tiettyjä keinoja? Onko sulla jotain esimerkkejä antaa? No tietysti, jos nyt ajattelee vaikka tätä opintojaksoa, niin totta kai he voivat käyttää kirjallisia lähteitä, mutta vielä parempi tapa päästä konkreettiseen työelämäosaamiseen kiinni on se, että haastattelee työelämän edustajia, yrittäjiä ja niin edespäin, että miltä niin kuin tästä näkökulmasta työelämäosaamisvaatimukset ovat ja sitten sen hetkisen tilanteen. Että tietysti niin kuin eri ihmisiltä saa vähän erilaisen käsityksen, ajantasaisen tai ei ajantasaisen, syvemmän tai laajemmin, mutta sitten tietysti on tämä muu tutkittu lähdeaineisto käytettävissä, että voi muodostaa sitten sen kokonaisuuden itselleen. Kyllä. Millainen valta tai velvollisuus opettajan kouluttajalla on itse luoda näitä työelämäyhteyksiä? No tietysti tuntuu hieman huvittavalta tämä valtakäsite, koska me ollaan asiantuntijoita ja siihen liittyy sitten tietysti se, että johtaa omaa toimintaansa. Ja kyllähän se tänä päivänä on näin, että meillä opettajan kouluttajillakin on ihan velvollisuus rakentaa niin kuin itse itsellemme aitoja työelämäyhteyksiä, mutta myös valmentaa meidän omia opettajaopiskelijoita siihen, että he eivät unohtuisi sinne koulutusmaailmaan, vaan että he itse myös sitten rakentavat yhteyksiä työelämään ja eikä heilläkään ole se omassa vallassa, vaan kyllä se on myös velvollisuus, että oppilaitosten täytyy toimia, olipa sitten kyseessä minkä kouluasteen oppilaitos tahansa, niin aika kiinteässä yhteistyössä työelämän kanssa, tavalla tai toisella. Kyllä, eli autat opiskelijoita verkostoitumaan. Ja kyllä, tämä verkostoituminen on tänä päivänä niin kuin avainsana, että opettaja-opiskelijoiden tulee verkostoitua tietysti niiden niin kuin sen työelämän toimijoiden kanssa, mutta erilaisten muiden organisaatioiden kanssa. Esimerkiksi jos ajattelee vaikka yrittäjyyskasvatusta, niin kyllähän esimerkiksi vaikka Pellervo-seura tai 4H-yhdistykset, yrittäjäjärjestöt, kaikki tällaiset ovat niitä verkostoja, joiden kanssa tavalla tai toisella
tehdä yhteistyötä tai ainakin pitäisi olla tietoinen, että tällaisia yhteistyökumppaneita on olemassa. No onko muunlaisia työelämäkontakteja, mitä ammattikorkea tarjoaisi? Esimerkiksi jotain hankkeisiin osallistumista tai seminaareja tai vastaavaa? Siis tarkoitatko niin kuin minulle vai opettaja-opiskelijoille? Opettaja-opiskelijoille, kyllä. Että nythän tietysti pyrkimyksenä olisi se, että myös opettaja-opiskelijat pääsisivät mukaan niin JAMKin kuin opettajakorkeakoulunkin hankkeisiin. Ja siinä on tietysti monia kynnyksiä ylitettävänä, että löytyy joku sopiva hanke tai että opettaja-opiskelijoilla on aikaa näihin hankkeisiin paneutumiseen. Mutta ihan juuri tänä aamuna luin yhden opettaja-opiskelijan raportin, että hän oli osallistunut erääseen hankkeeseen, jossa venäläinen ryhmä perehtyi JAMKin yrittäjyyskasvatuksen, yrittäjyyden edistämisen mahdollisuuksiin. Ja hän oli opettaja-opiskelijana sitten yhden opintojakson puitteissa mukana ja koki hyvin mielekkääksi sitten tämän perehtymisen. Mutta tätä ehdottomasti pitäisi niin kuin parantaa ja tehostaa ja oikein kartoittaa sitten joka vuosi ja vähän pitemmälläkin tähtäimellä, että millaisia hankkeita on olemassa, olkoon ne sitten yrittäjyyteen tai pedagogiseen yrittäjyyden edistämiseen tai muuhun pedagogiseen kehittämiseen liittyviä, että meillä olisi tarjotin tarjolla opettaja-opiskelijoille, että tällaisia mahdollisuuksia on ja jo ihan sitten niin kuin opettajan koulutuksen niin kuin hyväksymisvaiheessa he voisivat tarkastella, että mihin voisivat kiinnittyä. Ja tämän pitäisi tietysti koskea myös sitten muitakin alueita, koska mehän järjestämme opettajan koulutusta Itä-Suomessa, Pohjanmaalla, Mikkelissä ja niin edelleen. Että myös näillä alueilla olisi kartoitettu se, että mihin opettaja-opiskelijat voisivat konkreettisesti tarttua. Että ei välttämättä aina sitten se JAMK, koska sitä aluekehitystyötä tehdään eri puolilla Suomea. Että tulisi tämmöinen valtakunnallinen yhteistyö. Kyllä. Joo. No, tässä tulikin jo yksi ehdotus, mutta millä muulla tavoin sitten parantaisit, kehittäisit koulutuksen työelämäyhteyksiä? No, tietysti nyt kun meillä on opettajan koulutuksessa tämmöinen, täytyy oikein luntata, työelämäyhteistyö ja yrittäjyys, kehittämisalue ja ryhmä, niin mä uskoisin, että sen kautta tullaan pohtimaan monellakin tapaa näitä työelämäyhteyksien kehittämistä niin tässä opettajan peruskoulutuksessa, että saataisiin suorempia kontakteja sitten siihen oikeaan työelämään. Ja tietysti työelämäähän se on se oppilaitosmaailmakin, että miten opettaja-opiskelijoiden oppiminen tulisi yhä enemmän niin kuin tapahtumaan niissä oppilaitoksissa tai työelämässä, mutta tämä työ on varmaankin kesken. Ja tämän saman kehittämisryhmän tehtävä on myös pohtia sitten jo tuota edellä mainittua, että miten opettaja-opiskelijat pääsivät mukaan tähän T&K- ja I-toimintaan, mutta sama kehittämisryhmä pohtii myös sitten sitä, miten täydennyskoulutuksen kautta näitä työelämäyhteyksiä voitaisiin kehittää. Kyllä. Että mun mielestä on hyvin tärkeää, että tämmöinen kehittämisryhmä on perustettu, joka voi sitten niin kuin kokonaisuudessaan, koko sillä ammatillisen opettajakorkeakoulun toimintasektorilla, alueella miettiä näitä työelämäyhteyksien kehittämismahdollisuuksia, että saataisiin semmoisia vakiintuneita käytänteitä, ettei jokainen opettajan kouluttaja ja opettaja-opiskelija tarvitsisi aina erikseen miettiä sitä, että miten minä nyt toimisin, että saisin opiskeluni ja oppimiseni yhä niin kuin työelämälähtöisemmäksi. Saisi enemmän valmiimpia raameja. Niin. Onko tämä kehittämisryhmä sitten, ketä siihen kuuluu, että onko siellä opettajan kouluttajia mukana kuitenkin?
No, kun puhutaan opettajan koulutuksesta, niin siinä tietysti on ehdottomasti mukana opettajan kouluttajia ja tämän työryhmän vetäjänä hän on Aino Lepänjuuri. Mutta meitä sitten tässä työryhmässä kehittämässä nyt tulevan vuoden opetussuunnitelmaa on sitten 4 muuta opettajan kouluttajaa. Kyllä, että saatte olla mukana ihan Juu, kyllä, kehittämistoiminnassa. kyllä.